Seuraavaksi me tehdään sitten spesiaaliperunat, eli friteerattuja parmesanperunat. Ensin me tehdään se niin, että meillä on öljy, rypsiöljy. Se pitää kuumentaa 179-180. Itse asiassa tätä... No niin, sitten mä oon raastanut valmiiksi laadukasta parmesanjuustoa. Sitten me raastetaan peruna tuolla päällä. Nämä on keitetty, aivan hyvä ennen joo. Eli nämä on keitetty ja sen jälkeen tuota, on jäähtymässä helpompi kuoria ja parempi raasta tuohon pomppiin. 145 astetta, eli se 180 saa olla. Tässä on nyt kahta vaihtoehtoa, eli tämä on ihan normaali kiinteä peruna. En ole kokeillut vielä Rosamundalla. Uskoisin, että Rosamundasta tulee mahdollisesti jopa parempi. Mutta tässä on tärkeää se, että kun tekee näitä palloja, se, että missään nimessä ei saisi olla kosteet tai esim. Veden alla käytetyt kädet, koska se rätsähtää aika ikävästi. Sitten se peruna tuohon noin. Pyöritellään se tuon parmesaaniin. Tähän seuraava. Lämpötila 154. Mä kerkeen tekee vielä yhden. Noin. Tähän voi käyttää tietysti muutakin juustoa. Esimerkiksi mustalemma emmental käy oikein hyvin. Vahva maku. Se juustomaku kyllä aika paljon tässä häipyy, mutta lopputulos on oikeasti herkullinen. Noin. Mulla on 179 astetta. Öljyn lämpötila. Ja sitten vain nämä upotetaan tuonne friteeraamaan. Tässä vaiheessa se pikkusen tämä öljyn lämpötila tietysti sitten laskee, eli pikkusen lisää rönkää tässä on. Näitä noin 1,5-2 minuuttia, sä näet sen väristä sitten kun nämä on valmiit. Eli tässä vaan, kun tää kypsä tää peruna, niin tää pinta vaan pitää saada tuota niin ruskeaksi. Näin. Näitä kehtaa tarjolla vaikka vieraan. No joo, en tuus maistaa näitä. Nam. Kyllä on loistavia. Kerta kaikkiaan. Tää tuntuu. Nam.